Ässien päävalmentaja Jyrki Aho, pelipäivän aamuja takana, illalla vastassa rakas vihollinen Rauman Lukko. Näkyykö tämä asetelma tänään aamujäillä? No, vaikea nyt sanoa oikeastaan, että näkyykö se, että se on Lukko, vaan kyllähän ne on niin kuin nuo, semmoinen, ollaan vähän niin kuin korjaustalkoissa, että tuossa pelissä on semmoisia pieniä juttuja, mistä niin kuin pitäisi olla paljon aktiivisempi, ja se on niin kuin tuossa joulun jälkeen vähän tuntuu, että unohdettu, kuinka paljon se vaatii se voittava pelaaminen, että nyt tietysti ensimmäinen asia, että omi ei saisi mennä ihan niin paljon maaleja, kun on noita Tapparaa ja Kalpaa vastaan mennyt. Kuinka harvinaista tai yleistä se on, että pelillisiin asioihin tässä kohtaa kautta pitää puuttua? No kyllä niihin pelillisiin asioihin pitää puuttua niin kuin oikeastaan koko ajan, että se on niin kuin semmoista jatkuvaa prosessointia niin kuin sen pelin kanssakin. Totta kai niin kuin paljon lähtee sieltä yläpäästä ja sieltä korvien välistä niin kuin se, että miten tärkeää se pelaaminen on joka päivä, mutta sen lisäksi on tietysti sitten se peli ja sitten se, niin kuin se työ, mitä kentällisten pitäisi tehdä myös niin kuin keskenään. Niin kuin ei pelkästään se, että kun valmentaja käy ne pelitilanteet lävite ja niin kuin se oppimisprosessi, vaan sen lisäksi myös se, että siellä tulee luottamusta sinne pelaajiston välille. Eli käydään niin kuin niitä pelillisiä asioita yhdessä myöskin ja sitä peruspelaamista lävite, niin siitä se pikkuhiljaa aina se luottamus kasvaa ja taas meillä tuli uusia pelaajia mukaan ja kentät meni jälleen kerran, ne meni vielä uusiksi tänä päivänä, että ne kentälliset, millä oli tarkoitus pelata, niin tuommoisen sairastumisen takia niin jouduttiin vielä muuttaa tänä aamuna, mutta semmoista se on ja se kuuluu kanssa tähän näin, että ihmiset on välillä kipeitäkin. Niin, onneksi suuntaa on myös sairastuvalta toiseen suuntaan, eli Jyri Marttinen palaa tänään kokoonpanoon. Kuinka iso asia se on, kun viittasit tuohon viime pelien isoihin päästettyihin maalimääriin esimerkiksi? No Jyssy tuo ilman muuta sitä, että hän tuo niinku kamppailupelaamista ja niinku semmoista ensimmäisten tilanteiden niinku voittamiskykyä niinku lisää tuohon meidän joukkueeseen. Ja totta kai hän tuo niinku myös sitä johtajuutta tuonne koppiin ja se on niinku aika hauska taas, kun Viljanen ja Marttinen on tuossa niin aamulla heti, kun Marttinen alkaa heti puhumaan niin kuin siitä pelistä heidän kanssa, että tuommoisessa tilanteessa niin anna vaan se kiekko mulle ja niin kuin, se on sitä työtä, mitä niin kuin koko ajan pitäisi tehdä, koska siitä se, niin kuin tuossa äsken viittasin, niin se luottamus siinä kuitenkin kasvaa. Entäs tunnetila, minkälaisella tunnetilalla toivot, että kotijoukkue Ässät lähtee tänään tämän illan otteluun? No kyllä se varmasti toivottavasti parempi kuin Kalpapelissä. Varmasti tulee olemaan näin. Kiitoksia haastattelusta ja erittäin paljon tsemppiä illan peliin. Kiitoksia.